nyt ryhdytään sitten tarinoimaan toisenlaisia juttuja. Olen saanut live-vieraaksi tänne 2 nuorta säveltäjää. Tervetuloa mukaan lähetykseen Tara Valkonen ja Leevi Räsänen. Kiitos tosi Kiitos paljon. täällä. Kiva, että olette täällä. Miltäs tuolla on kuulostanut tuo konsertin alkupuoli? Siellä on ollut musiikkia. Siis ihanaa jotenkin. Mä oon sävellään just orkesteriteosta tällä hetkellä, niin se on niinku, kun pyörittelee niitä nuotteja siellä paperilla ja sitten näkee täällä sen tilan, niinku, minkä jotenkin koko orkesteri vie, niin se on niin mahtavaa, että se konkretisoituu ja tulee taas semmoinen, että alkaa ajatella niitä asioita niinku eri tavalla kuin kuulee. Niin, ja sitten tätä vartenhan sitä työtä tehdään, että sitten se saadaan tänne ihmisten kuultavaksi. Jep, aina sen välillä siellä työpöydän ääressä ehtii unohtaa. Ihan varmasti. Mä pyysin teitä tänne siksi, että te olette nuoria säveltäjiä. Mitenkäs tämä nyt asettaisi tämän kysymyksen? Kysytään näin, että ärsyttääkö se, että teitä niin kuin lokeroidaan sillä tavalla, että te olette nuoria? Se on kuitenkin niin kuin tosiasia, te olette alle 30-vuotiaita säveltäjiä. Mutta miten te suhtaudutte siihen, kun teitä tituleerataan nuoreksi säveltäjäksi? No ei mua ärsytä se, että onhan se mukavampi olla nuori kuin vaikka kuollut, mutta sellaista se on. Sitä vaan itse miettii, että kuinka kauan sitä pysyy nuorena säveltäjänä ja missä vaiheessa muuttuu sitten vaan säveltäjäksi tai joksikin muuksi. Mutta ei se ärsytä, huvittaa enemmänkin ja mietityttää, että mitä se nuori sitten tarkoittaa, että onko alle 50 säveltäjä vieläkin nuori säveltäjä. Niin, just kun tuntuu, että siis tavallaan säveltäjä voi olla nuori sinne pitkälle 40 ylitse. Tavallaan, että säveltäjät ajatellaan jotenkin, että kypsyy ehkä hitaammin keskimäärin kuin muut taiteilijat. Että sitten kun alkaa olla siellä 6-70, niin sitten ehkä siinä ei ole mitään etuliitettä enää. Niin. Mutta se on ihan ymmärrettävää juuri sen takia, että kuinka kauan toi säveltäminen vie aikaa. Ja sitten siinä ei ole semmoista instant feedbackia, vaan joutuu aina odottamaan siihen konserttiin asti, että oikeasti kuulee, mitä on tullut tehtyä. Sitten se vaatii myös niitä työvuosia ja kokemusta. Niin kyllä, ja toisaalta se niin kuin myös just tuosta johtuu se, että se aikajänne myös, millä sitä työtä suunnitellaan, niin se on valtavan pitkä tavallaan. Juuri että niin. Ehkä ne niin kuin askeleet, että ensimmäiset jotkut tietyt asiat aina, niin ne niin kuin, aina kun sä rupeat keräämään, että okei, nyt ensimmäinen tämmöinen teos ja ensimmäinen tommonen teos, niin ne menee sinne vuosien ja vuosien päähän. Että se niin kuin uralla eteneminen, tai eteneminen, jos nyt siitä voi puhua, niin on tavallaan sen takia hirmu hidasta. Mut jotenkin. Ja siitä pitää suunnitella myös, niin kuin, mitä vanhemmaksi tulee, sitä enemmän sä suunnittelet pidemmän ja pidemmän ajan päähän omaa elämää ja työjuttuja, koska tosiaan se vaatii sitä aikaa niin paljon. Ja niin, että ei se niinku, ehkä sit se on parempi olla, niin kuin mä sanoin, nyt vielä nuori tässä vaiheessa. Ja tuntuu, että siinä, niin kuin tavallaan siitä tulee aika paljon semmoista vapautta kuitenkin siihen tekemiseen. Juuri näin. Tämä oli mun ajatus, että parempi olla vapaa nuori. Niin, että ei tarvitse lukkiutua jotenkin semmoiseen, että tämä on minun musiikkiani ja vain tämä, vaan jotenkin, että tavallaan ei nyt ehkä joka teoksen, mutta joka toisen kohdalla voi olla vähän silleen, että mihin suuntaan nyt ja jotenkin, että tavallaan on niin kuin kuitenkin sit avoin oppimaan ja kokeilee uusia asioita, koska nuorelle semmoinen niin kuin kokeileminen ja myöskin se epäonnistuminen ehkä sallitaan helpommin. Niin ja myöskin siis vaan, että ei saa itse luetella omat säännöt, koska ei ole vielä kangistunut, tai en mä nyt sano, että kaikki ei-nuoret säveltäjät ovat kangistuneita, mutta saa itse luoda omat säännöt, koska ei ole niihin omiin sääntöihin ja tottumuksiin vielä kangistunut tai jotenkin tottunut. Ei ole maneereja vielä sen verran ehtinyt kertyä, että saa vapaasti niin kuin vaan koittaa ja olla hullu. Toi on aika jännä ammatti, toi säveltäjän ammatti. Miten te olette päätynyt semmoiseen? No, siis miten mä oon päätynyt? No vuosien musiikkiharrastuksella ja työnteolla, että sillä on totta kai sitten ollut perhetausta, että äitini oli myös säveltäjä. Se nyt on tietenkin johtanut myös siihen musiikkiharrastukseen, mutta se ei johda säveltäjän ammattiin, vaan se oma työ, oma intohimo, oma mielenkiinto. Mä oon lapsesta asti itse aina tehnyt taidetta. Ajattelin olevani kuvataiteilija ja mikä on sculptor, kuvanveistäjä. Mutta sitten olin myös musiikissa todella aina kiinnostunut musiikista ja sitten mä ymmärsin, että säveltäjän ammatti onkin niinku veistämistä, mutta äänellä. Ja muillakin asioilla, niin kuin Leevi tietää, että me leikitään aika paljon kaikella muullakin kuin pelkästään äänillä. Itse tällä hetkellä muun muassa teen varjoteatteria ja kirjoitan tekstiä ja teen koreografiaa mun sävellyksiin. Eli tämäkin on sitä
nuoren säveltäjän vapautta. Vapautta kokeilla monenlaisia asioita. Leevi, valitsiko säveltäminen sinut vai sinä säveltämisen? No ehkä se menee tonne niin kuin ensimmäisen puolelle tai jotenkin, että se on sekoitus näitä. Että kyllä sitä on monta kertaa niin kuin miettinyt, että tavallaan että tuun itse Etelä-Savosta Enonkoskelta tosi pienestä kunnasta ja jotenkin sieltä, niin kuin, että miten sieltä metsien keskeltä jotenkin niin kuin päätyy tähän tilanteeseen. Että tavallaan just itse asiassa eilen oltiin mun kumppanin kanssa illallisella ja puhuttiin jotenkin tästä, että minkä takia kumpikin on päässyt tai päätynyt siihen ammattiin, missä on. Ja mä jotenkin niin kuin pohdin sitä, että tavallaan se oli kyllä ihan semmoinen joku sulahulluus ja sokea usko. Niin kuin, sokea usko on tosi hyvä mainita tässä vaiheessa. Tavallaan silloin 18-vuotiaana niin en yhtään ajatellut tätä niin kuin tavallaan, että mitä on säveltäjän ammattilaisuus. Tai siis tavallaan, että mitä se työ on. Niin kuin, että tiesin vaan, että joku asia siinä tuo mulle semmoista iloa ja motivaatiota niin kuin jatkaa elämässä eteenpäin ja pyrkiä johonkin. Ja sitten niin kuin en tiedä, että mitä olisi tapahtunut, jos en olisi niin nopeasti sit päässyt opiskelemaan, koska tavallaan sitten kun humpsahdin sinne sisään, niin sitten tietysti opin kauhealla mielenkiinnolla ja sitten pikkuhiljaa alkoi muodostua se, että ai tämmöinen ammatti tää on. Niin kuin, ja vasta ehkä nytten, kun on sitten pari vuotta toiminut niin kuin täysin freelance-säveltäjänä, niin nyt ehkä alkaa ymmärtää vasta, että ai jaa, että tämmöinen tämä niin kuin ammatti on, siis tavallaan, että se säveltäminen on säveltämistä, mutta se säveltäjän ammatti on niin kuin siis 100-kohtainen lista erilaisia asioita, joita sun pitää handlaa ja osaa ja pitää huolta. Ja tämä asia on just yksi, mistä mä haluan mainita, että itselle ainakin se, että miksi mä lähdin opiskelemaan sävellystä juuri. Ei johtunut siitä, että säveltäminen olisi siinä vaiheessa elämää ollut itselleni sellainen, että minä haluan vain säveltää. Vaan mä sanon nyt suoraan ja anteeksi kaikki kapellimestarit ja muusikot ja kaikki, mutta säveltäjän ammatti on, jos sen sellaiseksi tekee, kaikista monipuolisin, kaikista mielenkiintoisin, kaikista jännittävin. Totta kai tämä on myös subjektiivista, mutta mä voin ihan silleen mielestäni rehellisesti sanoa, että säveltäjän ammatti on aivan mieletön universumi, jonka sä itse valitset. Ja myös ne opinnot verrattuna moneen muuhun. Mä itse pohdin pitkään, että opiskelenko sellua vai säveltämistä. No en mä oikeasti pohtinut, mä enemmänkin tiesin, että en halua sellistiksi. Se oli mun mielestä kauhean tylsää soittaa vaan selloa ja muiden biisejä. Mut sitten toi säveltäjän juttu siinä, sä pääset tekemään mitä sä haluat, mitä tahansa. Ei vaan sitä musiikilla. Se on väärä ajatus, mitä me ehkä vieläkin ajatellaan, että säveltäjä, se on se sana suomeksi, säveltäjä, composer englanniksi. Sä järjestät asioita, sulla on aika jana ja sulla on niinku ymmärrys ajasta säveltäjänä. Niin se on tavallaan ehkä enemmän pitäisi puhua just siitä, että säveltäjät tekevät erilaisia kompositioita, niin kuin yhdistelevät asioita ja muovaavat niitä niin kuin erilaisiksi kokemuksiksi sitten, jota ne teoksen kokijat pääsee kokemaan. Kuten myös ei vaan siis omissa teoksissaan, vaan vaikka ohjelmasuunnittelua. Että mulla on nyt mä oon suunnitellut Avantille joulukuulle 2 konserttia ja konseptia. Toinen on Postbar yöklubilla ja toinen on siellä Kaapelitehtaalla Avantin klubi-illassa. Ja se niin kuin kokonaisuuden rakentaminen taas siinäkin asiassa, että miten ne 2 päivää sulautuu toisiinsa, mikä on se koko jutun idea. Niin kaikki tämmöiset asiat mä koen, että säveltäjän opinnoissa ja sitä kun vuosia tekee, niin tulee semmoinen mielettömän syvä jotenkin oma ääni siinäkin asiassa. Niin kyllä, että säveltäjänä on jotenkin mahdollisuus ymmärtää hirmu monia erilaisia taiteen muotoja ja jotenkin niin kuin tutustua tavallaan minkä tahansa laiseen teokseen jotenkin sieltä sen teoksen tekijän vinkkelistä ja päästä jotenkin sinne syvälle ja toisaalta sitten nähdä niin kuin eri teosten välillä niitä erilaisia asioita. Mutta tuli tuosta mieleen, mitä Tara jotenkin hienosti kuvasit sitä säveltämistä sellaisena suurena universumina ja maailmana jotenkin, niin kuin, joka aukenee edessä, että toisaalta tulee mieleen se, että niin kuin säveltäjän urankin ja sen työn voi rakentaa hirmu monella eri tavalla. Jotenkin, että se voi olla jotenkin introvertimpää tai extrovertimpää ja jotenkin siinä on ehkä niin kuin eri tavalla sitten taas kuin esiintyvän muusikon työssä niin kuin mahdollista olla myös erilaisina ihmisinä ja persoonina jotenkin omalla tavallaan harjoittaa sitä ammattia. Et just kun miettii vaikka omaa elämää, että mulla on nyt jotenkin rakentunut sellainen tilanne, että on ihan hirveän paljon erilaisia juttuja ja tapaamisia koko ajan ja jotenkin, että ei ole yhtä samanlaista viikkoa tai kuukautta tai ehkä päiviä saattaa olla joskus, että on pari samanlaista päivää putkeen, mutta jotenkin että se on niin kuin tosi vaihtelevaa ja mulle se sopii, mä saan siitä hirveästi intoa ja energiaa, mutta sitten toisaalta se työ on mahdollista järjestää myös niin, että on mahdollista sulkeutua moneksi kuukaudeksi retriitille säveltämään ja sitten käydä ne niin kuin pakolliset
Niin, ja silloin, on kun olemassa täytyy. semmoisia säveltäjiä, jotka niinku nauttii siitä, että on siellä omassa luolassaan ja tosiaan tuuttaa biisiä toisen perään ja vaikka niinku orkesterikappaletta orkesterikappaleen perään ja sitten taas seuraava orkesterikappale ja sitten taas seuraava orkesterikappale ja mulle toi on niinku, ei missään tapauksessa, eikä koskaan tuu tapahtuukaan, en sano mikä on parempi, mikä on huonompi, mulle toi ei sovi missään mielessä. Ja se johtuu siitä, että mä haluan esiintyä mun oman bändin kanssa. Mä haluan soittaa selloa, mä haluan tehdä varjoteatteria, musiikkiteatteriesityksen ja sitten mä haluan säveltää sen yhden orkesteribiisin ja sitten 8 vuoteen en seuraavaa. Sitten se on se kirjo, jonka voi itse päättää, että millaisen maailman rakentaa, millaisen elämän rakentaa ja ehkä se niin kuin, mitä nuori säveltäjä, palatakseni vielä siihen, se miksei mua ärsytä, on se, että mä hyväksyn omat toimintani tällä termillä melkein jollain tavalla, että no, mä voin tehdä mitä mä haluan, koska mä oon nuori. Mutta mä tuun sanoa noin aina. Hyvä, pidä kiinni siitä tiukasti. Nythän on niin, että teidän kanssa olisi voinut jatkaa juttua vaikka kuinka pitkään, mutta ihmiset valuu pikkuhiljaa sisälle tuonne. Kertokaa hei vielä lyhyesti tässä tähän haastattelun päätteeksi, mitä teillä on just nyt työpöydällä? Tara, aloita sinä. Mulla on just nyt työpöydällä mun jousikvarteton revisio. Avantin sinne klubikonserttiin. Tervetuloa. Ja tänään on ollut muun muassa Pierre Jodlowskin kanssa tapaaminen Zoomissa. Hän tulee myös sinne. Et se on mun mielestä mahtavaa, että mä oon saanut mun semmoisen mentorin Ranskasta tänne Suomeen. Se on mun työpöydän alla ja tällä sekunnilla. Loistavaa, entäs Leevi? No mä teen tällä hetkellä Nuorisosinfikselle biisiä, joka tulee itse asiassa tänne saliin ensi huhtikuussa. Että tervetuloa sinnekin konserttiin. Ja sit mä suunnittelen tässä musiikki- ja tanssiteokseen. Me tehdään koreografi Laura Jantusen kanssa nyt toista teosta yhdessä, joka tulee myöskin ensi keväänä ensi iltaan. Niin tämmösiä. Kaikenlaista kivaa. Juttu oli jo niin mukavasti, että tuutteko toistekin vieraaksi? Todellakin. Totta kai. Kiva. Tämä on sitten tällä sovittu. Nyt mä toivotan teille oikein mukavaa iltaa ja lämpimät kiitokset tästä haastattelusta, Tara Valkonen ja Leevi Räsänen. Kiitos paljon. Riikka. Kiitos.